nastatkin ottaa pois kuule noista renkaista, joita kesällä käytetään. Jos talvirengasta käytetään kesällä, niin siinä on Juusolle työmaa. siinä on tässä. Kokeile, lähteekö ne näppylät pois. Niin nämä. Mahtaa olla, että tulee halvemmaksi, kun ostetaan Rengasheikistä renkaat, niin se on hyvä. Rengasheikki on Suomen edullisin rengaskauppa. Mene sinne. Rengasheikki on Oulussa. Siellä on hyvät renkaat ja mahtavat valikoimat erilaisia vanteita. Ei muuta kuin Rengasheikkiä äkkiä. Siinä on ne Juusolle uudet renkaat. Nyt on Juusolle Rengasheikistä uudet hyvät renkaat. Kyllä. Ei muuta kuin Rengasheikkiä äkkiä. Juusokin suosittelee sitä.